Kato, tämähän on tää Jalta kuule. Tämähän on ihan ehdoton lomakohde, että täällä on kyllä kaikki. Kato, muijat on ollut kamalan tyytyväisiä. Joo. Joo, mutta katsos, kun Anja laittoi mulle tänään pöydälle ihan tämmösen spiessin matkaesitteen. Joo, mutta kato, toihan on vallan kanariaa. Että kato, tässä olisi se hyvä puoli, kun tästä saisi ammattiliitosta alennukset, niin se olisi tulisi niin edulliseksi, kato. Ja siinä kuuluu aamiainen hintaa. Ja kato, Neuvostoliitossa siellä on tukevat aamiaiset. Täällä on ymmärretty, että mikä on se nykyaikaisen ihmisen köykäinen lomaruoka. Mm. Että on se kevyt sämpylä siinä ja se marmeladisin kyljessä. No niin, joo. Mutta kato, kun niin tässä pääsisi Leningraatiin linja-autolla ja kato siitä sitten lentäen, niin se tulisi niin halvaksi, se olisi niin edullista, kato. Että olisi kato Auliksenkin kukkarolle niin kiva. Joo. Että tässä on kato tämmönenkin kuin Paharitsi Sarai, Krimin kaanien entinen hallintokaupunki. Hotelli Bonans palaa. Joo. Mut kato tämäkin. Tsehovin kotimuseo, kato. On siellä, se on siellä ihan, kato, se aito. Se ensimmäinen ja aito, kato. Ihan semmonen. 25 markkaa, kuule. Aito on tsehsolivaiseen tunnelmaan, joo. Tää ois kamalan kiva. Hispaniola laiva. Kato, aaren laiva. Tähän ois Pasillekin kamalan kiva. Ja sit siinä on tommonen laivaravintola, että tosta pääsee. Kato, Kookolin katu menee ihan tossa vieressä. Kato, näin lähelle osattu tääkin, kato, sijoittaa. Että kivasti on. Kaikin puoli, joo. Mut katsos, et lapselle ei ihan pelkästään sitä itää tuputtaisi. No niin, jaha. Et hän ainakin kertoi, että niin oli kuule valtava elämys ollut tää vastakohtien saari. Joo. He kävi kuule vallan täällä Pandovan kraatereilla. Jaa. Hän joo. Dios näytti niin kivasti. No niin. Tässä sanotaan, että Divitian palatsimuseo, että mielenkiintoista. Kato, sehän olisi hirveen kivaa käydä tommosella paikalla, kato, eikä tommosilla ahtailla rannoilla vaan tupeksia. Katsos kuule, Virre. Se on tässä vesirajassa se pahin tukos, että täällä on kyllä taaempana ihan väliä. Jokainen jo. Kun tahtoo, niin vaan mahtuu. Juu, ei pidä paikkaansa, kato. Nimittäin on asia niin, että ne ottaa parempia kuvia kuin mitä todellisuudessa on. Että siinä on se, että älä usko kaikkea, kato. Juu. Ja kuule, ihan voitais olla vaikka ihan ilman niitäkään siellä näin. Herra Jesta. Juu, kato, päästäis näin ihan kansainväliseen tunnelmaan. Vai semmosia kansainvälisiä, joo, nutistileirejä meidän. Ei ollenkaan, kato, rusketutta sit kivasti ihan niistäkin paikoista. Eihän mä semmosia lähetä, kato, paljastele herrajesta. Ihan käy ihan kimppuun siellä. Joo, kato, siellä on kaikennäköistä nappisilmää. Kihisee sulis. Joo. Eka suuttuu niin kauheasti. Ollaan ihan hissuun, kun suusuppuu vaan. Kauheeta, joo. Ai ilman niitäkään, joo. Näin on, joo. Ei sitä bikiniä tarvi hommatakaan sitten. Pikkuusu vaan. Ai, kuule herrajasta. Mutta kato, tosissaan olin kato sanomassa, että tää kiertoajelu kato täällä rannikolla, niin kato, sinä pääsis näkeen kato kolhoosia ja sovhoosielämääkin. Sitten tää on ihan retki kato suunniteltu oikein tää. Kuule kato, ei ollenkaan. Se on sitten ihan, että jäädään kuule sille puolen. Aha. Juu. Ai aha. Että jäädään. Juu. Kuules nyt. Esimerkiksi tuo Tinatse. Niin tiedän siitäkin semmosen tapauksen, että sieltä kuule vietiin yhdeltä mieheltä kaikki rahat. Että Neuvostoliitossa ei sellaista tapahdu. Juu. Juu, mut katsos, jos on ihmisen elämä sillä mallilla. Juu. Niin voi elää pellossa ulkomaillakin. Juu. Mutta kato, tää oli fiksu kaveri. Tää oli erittäin fiksu kaveri. Ja sieltä vietiin kuule kaikki. Passi, rahat, kuule lentoliput ja kaikki, ja konsulaatin kyytillä tuli kotio. Että Neuvostoliitossa ei tapahdu semmoista. Neuvostoliitossa otetaan kuule kiinni jokainen, joka menee toisen omaisuuden lähelle kämpälyilee. Kyllä uskon, ja tukka viedään. Ei siellä tavalliselta ihmiseltä kuule tukkaa viedä. Tässäkin nyt esimerkiksi tää Anton. Katos nyt. Hotel Anton. Joo, ihan näkyy. Tässä on kuule semmonenkin etu, että siinä on jokaisessa yhdenkin henken huoneessa on lisävuore. Joo. Pukkisengit on ja lutikoita. Kuule ei oo. Ei oo kuule. Kuule. Ja käymälät siellä sellaisia hirveitä haisevia paikkoja. Siellä kuule pissivät ruikkivat ihan minne sattuu. Eivät tähtää. Eivät tee semmoista siellä. Sanon ihan, että pissivät. Eivät pissi lainkaan siellä. Joo.
Ei kyllä jaksa ymmärtää tätä politiikkaa, että pitää lähteä etelään saakka törseen rahoja, kun tolla summan muutas kokonainen kuukaus rastilas koko orkesteri. Äläs nyt. Joo, mutta katsos Aulis, kas kun nykyihmiselle on suotu se valtava mahdollisuus, että pääsee näin matkustamaan, menemään, avartumaan ja näkemään sitten vallan uusin silmin kaiken. Ai jaha, joo. Se on kyllä kumma laji tää nykyihminen, kun pitää lähteä etelään saakka katsoa vallan uusin silmin. Joo, näin on. En ymmärrä. Joo. Hyvää päivää! Mä haluaisin myydä mun taulujani. Mä olen tullut testistä asti tänne. Vaikos mä tulen sisälle? Ei, kun me ei osteta mitään. Kuulkaa, mä haluaisin myydä mun taulujani 1500 kappaleen. Tulkaa mun perässäni. No ihme muhikoinen, kun ei mitään usko. Heikki! Siis mä olen tullut testistä asti myymään nimenomaan teille mun taulujani. Teidän ei tarvitse ollenkaan auttaa mua. Mä voin levittää nämä taulut tänne huoneen. Älkää levitelkä mihinkään, sinne tulee sotkua vaan. Pinnoille nämä mun kauniit tauluni. Kas näin? Sinä näette kaksi taulua. Toinen on mun äitini maalaama Tallinnan kupeesta. Toinen taulu on taas toisenlainen taulu. Sinä näette neekerinaisen hyvin surullisena silmät sikkarella pohtimassa veikiä tilannettaan. Molemmat ovat hyvin kauniita, aitoja eestiläisiä tauluja. Toi on kyllä Tallinnasta. Olen nimittäin itse käynyt siellä. Hän on vallan ollut AY-reissun merkeissä. Niin. Te olette sitten työläisiä kaikki täällä. Joo, Etiopiassa on tilanne parhaimmillaan kuumimmillaan. Ja senpä vuoksi nimenomaan te tukekaa neekeritaidetta ja te ostatte muuta Tallinnan kupee. Joo, kyllä ihan hänen kasvoista korostuu se kärsimys tuossa ja on niin väkevät värit tuossa. Ja seesteinen tunnelma tässä Tallinnan kupeessa. Jos mä istuin tänne pöydän juurelle ja sä tuot meille tarjottimella kaikille yksi kupi kissui. No joo, jos sä Heikki niin menet laittaa sitä valuun, niin Tulkaa istumaan tähän pöydän juurelle, niin me voimme jutella vähän taiteesta ja jostain muustakin asioista. Mites on? Asuuks toveri vallan Suomessa vai sitten Neuvostoliiton puolella? Mä asun edelleen Neuvostoliitossa. Aha. Ei, katsos, kun ei tiedä mitä mieltä hän on ollenkaan, niin jos antaa niiden tiettyjen termien ihan olla. Siis mulla on sellainen kortti, jolla mä voin kulkea lautalla yli poikki. Mä olen ansioitunut työntekijä eestiläisen taiteen asioita. Kuule nyt toveri, mikä sun nimes nyt taas olikaan? Niin. Bruno Kopsus on mun nimeni. Joo. Pirjo, siis Pirjo Kaasin. Kopsus Tallinnasta. Kopsus. Hänelle kaakko. Kopsus. Onks hän Kopsusvallan itse artisti vai toimiks hän nyt asiamiehenä tässä näin? Mä olen tällä kertaa asiamiehenä. Mä myös itse jonkin verran maalaan hyvin kauniita tauluja, koska mun äitini on opettanut mulle sen pyhän taidon. Mut sen sijaan mä voin suostella teille mun hyvä ystäväni Päiksä Tiitus maalaa erittäin kauniita aitoja eestiläisiä tauluja. Ja mä voin myydä ne teille myöskin, kun ostatte nämä ensit, mutta nyt pois alta happanemästä. Joo. Heikki! Jos siellä alkaisi olla valmista. Katsoin kyllä, että viittaa vallan Särestöniemeen tuo teidän Tallinnan kupeesta otettu tuo kuva. Niin. Mä en oikein tunne häntä. Kuka hän on? Hän oli sellainen alkuvoimainen vallan lapis. Eli on meilläkin Pärnyn metsissä ihan oikeat maalat, jotka maalaa nimenomaan metsissä. Samassa on varmaan myös teillä. No. Oi teidän vaatteet, kaikki on niin kauniisti. Aha. Oi ihanat vaatteet, kaikki teillä on niin ihanasti. Mutta kuulkaa hyvät ystävät. Mä haluan esitellä teille myöskin mun omat kauniit vaatteeni, jos mä voin siirtyä tänne näyttää, että näette kaikki. Mä kävin tässä taannoin Moskovassa kuntavartalossa ja ostin siitä sellaiset ihanat tällaiset käärmekuvierut housut. Ja mä olin niin onnellinen, kun nämä mun ylät, mun tekee kokea mieli laulaa Tallinnan kaduilla. Mut eikö siinä ole laulaminen kielletty? Ei ole. Kaikki eestiläiset laulavat ja tanssivat iloisina Tallinnan kaduilla. Siellä on niin jumalaisen kaunista ja ihmiset ovat onnellisia ja kaikki on hyvin meillä. Joo. Saisiko tässä näin kysyä, että onks Kopsus sitä mieltä, kun he sieltä tulee ihan näin kumiveneillä ja yli ja jäävät sitten luvatta tänne? Ei. Mä en halua lähteä pois. Ei kun
Ei, siis mulla on oma ateljee siellä, mulla on ystäväni siellä. Ei, mä en halua missään nimessä lähteä pois Eestistä, omasta Eestistä, niin en missään nimessä. Et hän ei sitä väljyyttä ja vapautta sit ensinkään kaipaa? Ei, siis mitä väljyyttä? Siis mä lähden 10:00 pois Kjörgotsilla Eestiin. Hyvä laulaja. Kjörgots? Joo, niin, se on kyllä mahtava laula. Se on niin hirmu se laulaa tämän bravuri, mikä se on se... Saarimaa-valssi. Niin, se on kyllä hieno, kun se on vähän oikein se hehkuttaa, se on tumma ääni kaikopuolessa. Kylmä ilmäs kusakin leilu, oikein kaunis laulu. No joo, no mehän ollaan vähän niin kuin sukulaiskansaa, että etäiset serkukset. Joo, nyt tosiaan mä oon semmonen meinaan, että alkaa sulla vissiin vähän hoppu sinne laivaan. Että, niin, joo. Et jos siihen 10 laivaan meinaa, että mä luet toi kihviä, kun mä pistittämään, niin mä haluaisin mennä vissään. Joo, viitiks Pirre näyttää sieltä hänen? Joo, hetkinen, jos mä saan tosiaan miten pyytää tän... Miten se kihvi tämän... nyt rupeski minua sillä tavalla niin pissittämään, että vissään on pakko mennä? Joo, tossa on noin, joo. Kyllä. Siinä on se paperi ja sitten joo on pönttö, että siinä voi asiansa kyllä toimittaa. Kyllä. Tän oven tosiaan voi vetää kiinni, että Mikäs sulla se? Jumalaut, tämähän on... Pirre, hei, tuus katto! Mikäs siellä on? Viitiks ihan vilkasta kuule? Kuule, mikäs siellä on jumalaut sitten? Herrajesta! Juliste, joka on vedetty tuohon vaan pokaan maalariteipil kiinni. Vilppiä. Joo, tää on huijausta. Tää on selvää tämän sitä. Tää on siitä tosta noin laitisee kirjakaupasta siitä Tellingistä, missä on niitä... Siinä on se Gretzky-kuvakin, mikä mä Pasille ostin, niin sama etää, mikä Tallinnassa tuo. No niin, ihme inkkari. Mikäs siellä on? Kopsus! Mikäs siellä on hätänä? Tässä ovi auki, lukossa on jotain tikkaa. Tulkaa! Bruno, hei, otas kuule nyt järki käteen ja ihan piispolitiikka ja kaiken rauhassa. Tartut siihen rissaan. Ja? Mikä lista? Rissa! Ahaa. Ja käännät siitä vasemmalle. Jos mä nyt kokee... Perkele! Mä sanoin, että mä tulen tänne ja mut jätetään vessään lukkoon. Joo. Jos kopsus nyt juoksee, kopsus ehtii. Ei kopsus nyt juoksee ennen kuin sä taulut myytyä. Bruno, nyt on kerta kaikkiaan niin, että näkemiin. Kuka eestiläinen taulukka? Ei oo. Korkeintaan Imatra. Joo, näin on. Kuka jos täältä olisi kaikin puolin fiksu käytös, asiallinen asuste, eikä tuollainen törkimys. Tämä on tärkeä pointsi, koska hän oli niin tarkka plagiaatio, että sitä on vaikea mennä erottaa, että onko se oikea vai ei, mutta kyllä plagiaatio näkee. Joo, mutta nyt on kerta kaikkiaan näin, että televisio on olemassa. Ja kato, tuossa kanavat on ja siitä painat nappia, niin nykyaikana voi kuka tahansa kuulkaa katsoa mitä vaan, että valitset vaan. Hetkinen, mä hoidan tämän. He kai ne hosuu sinne ollenkaan. Juu, ei ne, ja hiljaa ollaan. Juu, tällä puolella kyllä. Ei sisälle. Kopsus! Kopsus, teille ei ole tänne enää mitään asioita. Mitä sä höpötät, Aulis? Täällä on Asko, päästä sisään. Terve, terve. Terve, ai, se on Asko, joo. Katsotaan, mitä mä ostin. 2 taulua ja 50. Kävelin tuossa kadulla ja tuli kaveri vastaan, se oli vähän semmonen puhevikainen kaveri, niin kävi vähän sääliksi. Piti ostaa se, sille kaverille tärkeä se 50. Sitten huomasin, että nämä ei sovellu mun väristööni ollenkaan. Mä ajattelin, että teille sopis. Kokeilkaa. Siinä taulu miehen ja kokeilemaan seinälle. Mulla on vähän kiire, nyt mun pitää lähteä pois. Joo. Ciao. No terve. Hei.